Kello 14.07. Herää hengityksesi tuoksuun. Et muista mitään eilisestä. Kello 14.08. Nauti aamiainen. Kello 14.09. Pese hampaat. Kello 14.10. Muistele menetettyä rakastasi. Kello 14.11. Nauti brunssi. Kello 14.12. Mene töihin. Kello 14.14. Saat tiedon murhasta. Ota vastahakoisesti vastaan uusi tehtävä. Kello 17. Käy läpi murhapaikan todisteet. Poliisit ovat sitä mieltä, että kyseessä on itsemurha. Mutta sinä et. Kello 17.31. Tapaa vasikka. Mutta ympärilläne on liikaa korvia. Sovitte tapaamisen rauhallisempaan paikkaan. Kello 18.31. Odota vasikkaa. Kello 18.32. Tieto vasikan kuolemasta saapuu. Kello 19.02. Varjosta kohtalokasta naista. Kello 19.59. Risti kuulostele epäiltyä. Kello 20. Palaset alkavat loksahdella paikoilleen. Kello 20.02. Seuraa hillitön taka-ajo. Älä nukahda. Kello 20.01. Alat olla lähellä totuutta. Kello 20.10. Seuraa taistelu. Varo. Olipa hilkulla.
kello 20.15. Rikos on ratkaistu. Kello 20.30. Enää viimeinen huipennus. Kello 20.32. Paljasta Taisto suomalaisen murhaaja. Eipä olisi ikinä uskonut. Kello 03.44. Nauti hyvin ansaittu yömyssy. Mahtavaa. Jälleen yksi visainen pulma ratkaistu.